Rova Veneskoski Viitala, sehän on tietysti ytimekkäästi niin paras kylä sen takia, että montakin syytä, mutta se sijainti on tietystikin aivan täydellinen. Se on hyvin tällainen ehkä kliseinen sanonta, että luonto on lähellä, mutta se kyllä tosiaan siellä saadaan olla keskellä luontoa. Ja sehän on, jos miettii kodin rakentamista ja näin, niin sieltä löytyy tilavia tonttia siinä vähän ehkä niin kuin asuntoaluemaisesti, mutta sitten on mahdollista asua siellä ihan kaikessa rauhassa, että kun oman tuvan valot illalla sammuu, niin ainut mitä näkyy, niin on taivaan tähdet ja kuu. Se on mikä paikka valittiin. Se on ihan itsestä kiinni, mitä haluaa. No kyläseuran porukkahan on ollut vuosien varrella sangen vaihteleva. Eli sehän on vanha kyläseura, siellä on vaihtunut vuosien varrella porukkaa ja siinä on ikäpolvet vaihtanut. Ihan sen takia, että haluttu uusia ihmisiä aina joukkoon, että saadaan uusia näkökulmia. Tehdään tämä asia mahdollisimman monelle tutuksi. Monenlaisiin hankkeisiin on kyläseura nimenomaan lähtenyt aina liikkeelle. Kuinka niitä tuossa laskettiinkin, että kuinka monta EU-rahoitteista hanketta kaikkiaan oikein on ollutkaan. Eli on niin kuin tartuttu siihen, se vaatii aina sitä työpanosta, että kökkätyötä ja jo se hakemusten niin kuin ihan hakeminen ja rahoituksen hakeminen ja tällainen, niin siinä pitää perehtyä asioihin ja sitten sitoutua tietenkin siihen toteutukseen. Että sehän... Mutta jos ei mitään tee, ei mitään saakaan, se on vaan se kylmä tosiasia. Mm. Kyllähän se louhos on ehdottomasti yksi sellainen vetonaula, joka vetää väkiä sinne kylälle ties kuinka kaukaa, ainakin Seinäjoen alueelta, sekä kesällä että talvella, koska siellä pyörii avanto. Uinnit joo. Sitten talviaikaan. Ja... Siellä on avanto vuokrattu, siellä on ollut japanilaisia, saksalaisia, Italiasta on tullut porukkaa. Veneskoski Viitala seura. No se lähti siitä aikanaan, kun oli tavansa Veneskosken kylä ja oli Viitalan kylä. Molemmat oli pieniä. Niin kuitenkin ihmiset puhuu keskenensä ja ne kasvaa vuosien varrella yhteen. Ne halusivat tehdä jotakin yhdessä. Niin sen takia ne teki yhteisen kyläseuran, koska sillä on enemmän voimaa, on enemmän väkeä, pystytään enemmän touhuamaan, saadaan enempää ja parempaa tulosta aikaa. Ja kyllähän se kaikkiaan se Venestalon, eli tämän kylätalon, entisen Viitalan koulun, siihen ympärillehän se kaikki tavallaan kiteytyy ja se on se kylän sydän, näin se, lämminhenkisesti sanottuna. Kyllä se näin on, että jos joku mulle olisi sanonut silloin, kun mä vatsamuttajan korkuusena siellä hikoilin takapenkissä, yritin vähän piilotella sieltä opelta, että ei vaan kysy multa mitään. Ja mä tuun tänne joskus vielä vapaaehtoisesti tekemään hommia. Olisin naurannut, että en usko. Kyllä, niitä hommiahan siellä on sitten tehty, kuinka paljon kökkätunteja kaikkeaan sen venestalon remontoimiseksi on mahdettu tehdä. No siitä me saatiin silloin toi kunniakirja. Se oli 2-vuotinen projekti, kun sitä remontoitiin. Se oli yli 100-vuotinen rakennus. Ja 100 vuotta näkyy rakennuksessa. Tuo onkin sellainen hauska kysymys. Koska se kyläunelma, se ei ole mikään kiinteä päämäärä. Sillä löytyy kaiken aikaa eri näkökulmia. Eri ihmisillä on eri tavoitteet. Mm-hmm. Me yritetään sovittaa ne yhteen. Ja mun mielestä noin niin kuin reissut, mitä on tehty kyläseuran puitteissa, ne on ollut hyviä. Ne on ollut kaiken näköisiä. No en tiedä, siis vaan tapahtumista, yksittäisestä tapahtumasta. Se kesäjuhla järjestettiin. Siitä on jo useampi ainakin viitisen vuotta, että oli ensin päivällä lapsille ohjelmaa ja sitten illalla aikuisille. Se oli lystikästä yhdessäoloa ja veti mukavasti väkeä liikkeelle. Nyt tuli mieleen sellainen, että meillä on siellä kuuma ilmapallo näkynyt kesällä. Joo. Seikkailu on siinä. Ollut. En tiedä, pääsisikö kyytiin, en ole uskaltanut kysyä. Veneskoski Viitala on mun mielestä nimenomaan eläväinen ja kehittyvä kylä. Ja sieltä löytyy sitä tekemisen virtaa ja energiaa. Mä tykkään Veneskoski Viitalassa sen takia, että se menee kaiken aikaa eteenpäin. Ja sitten se on rauhallisuus, ainakin näin itselle, niin se, minkä takia se kodilta tuntuu ja hyvältä asuinympäristöltä perheelle, niin siellä... Saa elää kuin herran kukkarossa. Siellä on tilaa hengittää. Mm.